Là. Nó bảo như vậy. Vá hết sức. Mulla on vähän lepilleet. Mitä te ootte? Ja mä en tiedä miten mä pääsen sinne. Kuota. Saitko siinä on Henrille ase. No niin, tää on lisää siellä. Siihen tuli vihu. No niin, tulee. Tulee auttaa. Pom. Mulla on taistelu. Vittuu! Mun botti taistelee sitä vastaan. Huonosti lähti. Yksi tapettu. Ei nyt tule ammusta tuolta. Mua konttaa. Mä en pärii pysty, mä yritin juosta pakkoa. Mistä? Pingaa. Ei tiedetä missä. Täällä me ollaan jo. Tule. Toinen. Tapettu yksi. Kolmas. Täällä levisi ainakin tiimi. Täällä on vielä yksi. Nokki tai köytää. Jes, hyvä Henkalla. Hei, oltiinko me tiiä? Henkalla teki työt. Ui. Tuolla ui vihu. Joo, se on se yksi. Yes. Very nice. Vieressä! Missä tulee? Vieressä! Se on siellä talon takaa. Knokki. Perän. Aha. Ei, perhässä on tuolla. No se yksi on knokattu, mä en nyt muuta pysty. Se on siellä talon takaa.
knokki. Perään. Ei, se perähän se on tuolla. No se yksi on knokattu, mä en nyt muuta pysty.